Haluaisitko tietää, miten hyvinvoinnissa onnistutaan? Tai mikä on se kaava, se prosessi, miten todennäköisesti hyvinvointia saa vietyä omassa arjessa tai työyhteisöarjessa eteenpäin? Ja onko semmoinen kaava olemassa? Kyllä on. Noin 12 vuotta sitten istahdettiin Motiverin valmentajien kanssa alas ja lähdettiin keskustelemaan, että miksi toiset onnistuu hyvinvoinnissa paremmin kuin toiset. Ja aika nopeasti me löydettiin niistä tarinoista, mitä toisille kerrottiin onnistujista, että hetkinen, näissä kaikissa tarinoissa on samat semmoiset kiintopisteet. Ok, eli vois nämä asiat olla ne, jotka johtaa onnistumiseen. Nyt vuosia myöhemmin me ollaan havaittu, että toi kaava toimii ja se on meillä sellainen punainen lanka, jonka mukaan me viedään kaikkia meidän valmennuksia eteenpäin. Onnistumiskaava luennolla me tuodaan toi kaava teille tietoon ja samalla me pysäytetään teidän henkilöstö. Jokainen pääsee miettimään omaa hyvinvointia, jokainen pääsee miettimään, mitä meidän työyhteisölle kuuluu. Pääsee vähän paljastumaan sille omalle kunnolle ja ehdottomasti pääsee pohtimaan, että mitä mun kannattaisi tehdä omassa arjessa, mikä on mahdollista mun arjessa toteuttaa, jotta mä pääsisin viemään sitä omaa hyvinvointia eteenpäin. Onnistumiskaava on luento, mikä toimii äärimmäisen hyvin koko työyhteisön pysäyttäjänä, mutta toimii myös äärimmäisen hyvin esimerkiksi workshop-päivän alustuksena.